Niin, Päivi Räsänen, miten voitte? Kiitos, kyllä voin nyt ihan jo hyvin, että pikkasen on vielä toipuminen kesken, mutta töihin palataan. Mitä muistatte tuosta maanantain onnettomuudesta? No, itselleni se tuli aika yhtäkkiä, koska olin keskittynyt töitä tekemään ja olin juuri hiukan kumartunut eteenpäin jotakin lattialta ottamaan ja silloin pamahti. Et ennätin vilauksen nähdä siitä, että nyt mennään päin.